Taakse, taakse, taakse. Pystyy. Sitten taakse. 3 sivulle nyt. 3 sivuun taakse. 3 sivuun. Noin. Taakse. 3 sivuun. 3 sivuun. Hep! Ei ollut. Taakse. Taakse, taakse, taakse. Kolme sivuun. 3 sivuun. Mennä vaan. Jep! Mennään! Nyt se irvos oli parempi, jos viereen meni. 3 sivuun sitten ja nyt istut sinne trikolle. Nyt taakse se hikolle. Jukkana keskeltä ja taakse. 3 sivuun taakse. Jep! No näin. Oliko se nyt parempi?